45. Smooth here. Joo. So smooth. Eiks mun striimi on ihan hyvä katsottavaa silmillä? Oo. On. Peikki smokeen saattaa tulla siihen eteen piikki. Jep. Valolongi. Nosti auki longella. Yritti vastata tohon äskeensä. Ei onnistu. Hei, täällä on joku botmountti juttu menossa nyt, hei. Let's go. Shortissa. Uspi varmaan. En mä viitti ostaa mitään vahvistimia, mikkivahvistimia. Yksi Menee vähän liian monimutkaiseksi hommaksi. Mutka yksi säätää. Joo, mulla on se mutka hallussa. Aina mä sit jäpittiin. Mitä vittua se venasi sinne?